näkyy ei. Mä näen tossa hillisyä. XP... Mitä helvettiä? Niin, helvis. Okei, tää peli on kusatu. Siis tajunnut nyt on. Laarin mä pystyn laittaa sitä taakse. Ei niin, se... Tää ei siis toinen. Mä ammuin tota äijää päähän. Ei vittu, nyt se kopailee tänne päin vissiin. Eikö se tajunnut oikeesti? Nyt se lähtee juokseen. Ei lähtenyt. Tuo on ihan vitun kujalto ei. Mä ammuin tota just päähän, vittu tää servu tyyli lakasta. Mennäänkö tuonne toiselle teltalle, onko sillä jotain parempaa settiä juttua? Oho. Kannattaa tiputtaa aina... Yrittää tiputtaa maan kautta toista. No ei nää nyt ees tipu maahakaan. Laita se teltta kiinni vittu. Ah, ne ovet on kiinni. Eikö teltta on täällä? Ois ne teltat vielä täällä ylhäällä? Oh. Tää vaan ruokaa täs vaan. Haluatteko tulla tänne? Joo, jokaisen löytyy 60 roundin siis Tanakin mäke, tai jotain Tanakin mäke sama. Mä en tiedä miten vitus se äijä ei kuollu. Ah nyt sen. Nyt se kuoli. 170, 160 metriä. Siis mä... Joo vittu, terveen.